Tämän videon tavoitteena on esitellä yhden koulun, luokan ja opettajan käytäntöjä toteuttaa uutta opetussuunnitelmaa digitaalisin apuvälineen hyödynnettynä. Näkökulma on ennemminkin käytännönläheinen kuin tieteellinen. Video jakautuu 3 jaksoon: opettajien työskentely, oppilaiden työskentely ja arviointi. Opettajien työskentelyssä tärkeä osa-alue on yhteistyö. Opetusta suunnitellaan eniten saman luokkatason opettajien kanssa, mutta myös isommalla porukalla, jolloin jaetaan kokemuksia myös laajemmalti. Suurimpana etuna on vertaistuki ja työmäärän jakautuminen, mutta myös samalla opetuksesta on tullut laadukkaampaa. Otetaan esimerkiksi joku projekti. Tässä tapauksessa Euroopan maantieto. Kokoonnumme luokkatason opettajien kanssa kerran viikossa kasvotusten, joskus puoleksi tunniksi, joskus 2 tunniksi. Jaamme tehtävät toisillemme vahvuuksiemme ja toiveiden mukaisesti. Keskustelu jatkuu usein WhatsApp-ryhmissä ja käytävillä jutellen. Sähköpostia ja liitetietostojen lähettelyä edestakaisin vältetään epäkäytännöllisyyden vuoksi. Ideoita saadaan myös erilaisista sosiaalisen median keskusteluryhmistä. Projektin eteneminen ja materiaali kootaan yhteiseen kansioon, joka on pilvessä. Pilveen jaetaan kaikki materiaali, myös luonnokset. Materiaali on tekstiä, kuvia, videoita, linkkejä ja sovelluksia. Periaatteena on, että kaikki materiaalia on kaikkien saatavissa kaikilla laitteilla paikasta riippumatta. Suunnitelmista muovautuu jonkinlainen kurssi tai jakso, jonka opettaja voi sitten jakaa omalle luokalleen. Jokaiselle opettajalle annetaan mahdollisuus tuunata kurssia omalle porukalleen tai itselleen paremmin sopivaksi. Kurssin suunnitteluun voidaan pyytää myös oppilaita mukaan jo alkuvaiheessa, kuitenkin viimeistään siinä vaiheessa, kun toteutustapaa muokataan oppilaskohtaisesti. Kurssi jaetaan oppimisympäristön kurssina, verkkosivuna tai vain digitaalisina tiedostoina. Kurssin päätteeksi hyvät ideat laitetaan jakoin muille opettajille sosiaalisen median kautta, blogeihin tai avoimiin verkkoympäristöihin. Oppilaat työskentelevät monimuotoisessa ympäristössä. Kirjojen, vihkojen ja papereiden lisäksi käytössä on koulun tabletteja ja tietokoneita, mutta myös oppilaiden omat laitteet ovat sallittuja. Opettaja ja oppilaat valitsevat aina kuhunkin käyttötarkoitukseen parhaiten sopivat laitteet. Kaikkea ei pyritä digitaalistamaan, jos siitä ei edes pitkässäkään juoksussa olisi etua. Oppilaita yritetään saada tekemään yhteistyötä myös muissa kuin ryhmätöissä. Vaikka jokainen tekisikin omaa työtään, sitä voi tehdä pienissä ryhmissä saaden muilta tukea työskentelyyn. Parhaimmillaan oppimista tapahtuu kaikkialla, kaiken aikaa. Vaikka fyysinen opiskeluympäristö on usein luokka, sitä laajennetaan käytäville, auloihin, pihalle, kirjastoihin, koteihin ja vapaa-ajalle. Näin perinteisten kotitehtävien merkitys vähenee ja oppilas pääsee vaikuttamaan itse myös työskentelyaikoihin. Palataan siihen opettajan jakamaan kurssiin. Aloitamme usein yhdessä kaikkien 3 luokan kanssa. Silloin kerrotaan kurssin yleisajatus ja tavoitteet. Sisältötavoitteiden lisäksi on tärkeää miettiä, että mitä taitoja tässä harjoitellaan, mitä halutaan oppia ja mitä hyötyä näistä asioista ja taidosta sitten on. Tavoitteet voivat jakautua työskentelyyn liittyviin tavoitteisiin, oppimiseen liittyvään tavoitteisiin ja sosiaalisiin tavoitteisiin. Sisältötavoitteet nousevat opetussuunnitelmasta. Opettaja on päävastuussa siitä, että kaikki osa-alueet tulee jollain tavalla käsiteltyä. Työskentelyyn liittyviä tavoitteita valitessa voidaan käyttää apuna opetushallituksen laaja-alaisen oppimisen luokittelua tai koulullamme käytössä olevaa NPDL-materiaalia. Oppimaan oppimisen tavoitteita voidaan valita luokalle yhteisiksi tai ryhmitellen oppilaan taitotaseen mukaan ja jopa henkilökohtaisesti. Sellaisia voisi olla esimerkiksi muistiinpanojen tekeminen kuulun perusteella. Sosiaaliset tavoitteet valitaan luokan tai ryhmän tarpeiden mukaan. Esimerkiksi yhdeksi tavoitteeksi voidaan valita ystävällinen puhe, jos sen suhteen on ollut haasteita. Yleisesittelyn jälkeen alkaa usein personointi. Periaatteessa jokaiselle voidaan muokata kurssia hänelle parhaiten sopivaksi valitsemalle matalampia, korkeampia tai erilaisia tavoitteita. Käytännössä kuitenkin 2-5 erilaista vaihtoehtoa riittää.
Personointia voidaan tehdä tapojen suhteen. Lopputuotos voi olla kirjallinen tai sanallinen, kuvitettu, videoitu tai näytelty. Työn laajuus on myös muokattavissa oppilaskohtaisesti. Joillain perustavoitteiden lisäksi aihetta voidaan syventää, joillain taas keventää. Etenemistahti voi olla yksilöllinen. Osa voi ja saa edetä nopeammin. Opettajan työtä helpottaa niin sanotun minimitahdin määrittäminen. Personointia on myös annetun tuen määrän vaihtelu sekä apuvälineiden käyttö. Opettaja on tärkeässä osassa tässä personoinnissa, mutta oppilaan osuus on vähintään yhtä tärkeä. Oppilaan osuus on korkeimmillaan, kun hän pääsee osallistumaan koko aiheen suunnitteluun. On huomattu, että oppilaan motivaatio on korkeampi ja oppimistulokset ovat parempia, kun he ovat olleet mukana kaikissa työskentelyn vaiheissa tavoitteiden asettelusta lopputyöhön asti. Projektin päätteeksi arviointeja tehdään sovittujen tavoitteiden mukaisesti. Tietotavoitteiden lisäksi taitotavoitteet arvioidaan erikseen. Jos projekti sisältää eri aineopettajien aiheita, niin aineesta vastaava opettaja arvioi työn siltä kantilta. Yhdestä työstä ja työskentelystä voi siis saada useita arvioita, sanallisia ja numeraalisia. Yhä enemmän arviot ovat vain sanallisia, varsinkin taitotavoitteiden suhteen. Lyhyesti kertauksena vielä työskentelymme pääpiirteet. Digitaalisuus on luonnollinen osa kaikkia työskentelyä. Sitä käytetään, kun siitä koetaan olevan hyötyä vähintään pitkällä tähtäimellä. Opetuksella on oltava päämäärä tai tavoite. Menetelmät ja välineet valitaan siten, että tavoite voidaan saavuttaa. Jatkuvan arvioinnin avulla seurataan tavoitteiden saavuttamista ja tuetaan oppilaiden kehittymistä. Opetusta, menetelmiä ja tavoitteita pitää voida mukauttaa oppilaiden taitojen ja kiinnostuksen mukaan. Opettajien ja oppilaiden yhteistyö on merkittävässä osassa kaikessa oppimisessa. Tavoitteena on työn keventämisen lisäksi opettaa yhteistyötaitoja. Oppilaiden osallisuus lisää motivaatiota ja sitoutumista opetettaviin aiheisiin. Parhaimmillaan oppilas on mukana jokaisessa oppimisen vaiheessa tavoitteiden asettelusta arviointiin asti.